Don't touch mine. Pelataan outoa peliä. Mun pitää myydä tää joku Farming Tractor Simulator 3D oikein. Ei kun tää kovalla äänet. Hyi. Mä haluun liikkuu. Noin. Mitäs tässä liikutaan? Tällä. Tää kääntää tätä hienoa rattiista. Mitä, eikö toi osunut tuohon? Mitä ihmettä? Sieltä mennään hakee tuolta tai mitä. Jotain outoa ainetta. Miten toi täyttyy? Eihän tos osu tohon. Miten? Ja sit peruutetaan. Mitäs mun nyt pitää painaa nappia? Price. Joo, moi kiinnostaa. Mä haluan pelata. Ja siellä on mäppi. No, meidän pitää mennä varmaan kauppaan. Missäs täällä on kauppa? No, mitä? Mikä toi on? Siellä on kauppa. Tuolla noin. Noin, ja sit mennään. Eli eteenpäin. Mä en osaa. Mä en näe mitä. No niin, näähän mä nyt. Joo, hyvä. Luku, se ehdottaa vieläkin mulle sitä jotain pricea sieltä. Me ajetaan vaan. Ei voi mitään. Mitä? No, katsotaan sitten. Mitä? Tämä juttu tässä on ihan surkea.